Ai vitsi, mä luulin, että se oli se jätkä, joka ampui meitä. No toi vihreä talo tuo, haluttais että mä russaan. Ai tossa ihan vieressä toi vihreä talo. Tuo vastapää, tien toisella puolella. Oo. Käy zoomi päälle, ne on ikkunoissa välillä. Vittu kun mä en näe tästä se ikkuna. Kun mä en tiedä missä vitus on vihreä talo. No vittu tossa vastapäät. Voinko mä No tulla ulos syöksee täältä? äi. Elää! Hello, hello. Mä käyn tuolla vihreässä talossa tappaa ne venä. Oko, älä kuole. Et kuole vittu. Jos Don't kuolet, die, niin man. tapetaan. Leroy Jenkins! No ne ampuu. Mä ammuin sinne ylhäällä. Oot sä kuollut? Oot sä kuollut? Tuohon. Alhaalla. Alhaalla. Mitä vittua Ui vittu se on niitä hirveellä, mä kuolin. One of us down. Hui vittu. Nyt oli ihan vitusti siellä vissiin. Mulla kaatui netti hetki. Ne hakkaa mun ruumi. Ne odotti siellä portaissa, ei ne oo enää ikkuna. Haloo, onks me vielä täällä? Oot? Vittu. Eräks me sotii tähän? Jäädään kun ollaan Mä kaikki kunni. Mä tuun takas sinne, mä hyökkään nyrkkeellä Kuolit sä, kuolit sä. Joo, mä kuolin. Siitä oli ainakin 3 siellä sisällä vissiin. Tässä oikealla on yksi tyyppi. Ai täällä Ja talon katsoo siellä sisällä. portaissa sitten heti kun sä menet sisään, et menet portaille. Täällä talon sisällä on kans yksi. Joka huutelee vaan. Joo, älä mene sinne turhaan. Ei se on näköjään toimi se nappi pohjassa, mä tein niin. Joku vaan huutelee. Joku tulee meidän selkään, varo. Tuleeko? Joku huutaa help. No se on jo jalko. They shoot me in the fucking legs, se sanoi siellä. Ammu sitä jalkaa. Ei jumalauta. Nyt se on. Hei, mehän ei oltu vielä faktorilla asti. Tuolla tyypillä on... Ei, tuolla tyypillä ei oo jalat rikki, mä ammun sen jalat rikki, nyt se on tuolla talossa. Täällä on joku tyyppi, jolla on jalat poikki. Kuuntele. Kato Jaakko tää. Hei, hei. Se tyyppi laulaa. Tuu kuuntele, tuu kuuntele. Näinkö sinne ylös joo? Ja oli portaisin kaksi kahta. Kuolit. Siinä kato glitsas sellainen, että ne näki Täällä on kun mä tyyppi, tulin. joka laulaa. Täällä on tyyppi, joka laulaa. Mutta vittu mä näen jo ne talot missä te oot. Noniin. Mä tuon sinne nyrkkirussilla aho sisään. Hei, laita bändäkiä tähän tyyppiin, se bleedaa. Wait. Mä oon täällä vihreällä talolla, mulla on täällä sota menee. Ei kun adopti. Laita bändäkiä. Leroy Jenkins! Tyyppi laulaa. Okei, okei. Jätetään se siihen. Mä tuun luuttaan sen joka vuosi. Tiedä. Sulla on jalat poikki. Kato Jaakko tonne ylös. Onks siellä äijä? Oo. No props. Missä se äijä on joka vuotta? Kuka vuotta? Jolla oli jalat poikki. Siis adopti käy laittaa bannakin siihen, nyt se on silleen thank you dude. Joo mä tuun hakkaan Guys, my legs are broke. Missä se Too on? bad. Ammu saa. Kuka? You are unconscious.